Tuomi Loikka ja Kristiina Mäkelä. Miten hoidat kuntoa peruskuntakaudella? Monipuolisella harjoittelulla hyvin suunnitellun valmennusohjelman niin kuin mukaan. Ja kuinka paljon sulla tulee harjoituksia viikossa? Mä harjoittelen 1-2 kertaa päivässä ja sitten mulla on aina aamuverkka, semmoinen 15-30 minuuttia maks. Ja sitten ne määrät vaihtelee viikoittain harjoituskauden mukaan oikeastaan. Käytkö juoksulenkeillä? En käy semmoisilla perinteisillä napit korviin juoksulenkeillä. Siitä ei ole oikein mulle hyötyä. Niin, eli tarvitseeko kolminoikkaa ja olekaan kestävyysharjoittelua? Kyllä tarvitsee, mutta sitten ei ihan tuommoista maratonarin kestävyysharjoittelua. Minkä pituisia lenkkejä sä yleensä teet, jos sä käyt? Se on ihan vaan kuulen niin kuin alta kilometriä estaa ja sitten enemmän semmoista venyttelyä ja semmoista pientä kropan herättelyä. Ja millainen on sun ruokavalio? Mulla on tiukka ruokavalio, joka on niin kuin asiantuntijan kanssa määritelty, mutta se kuitenkin koostuu ihan normaalista ruoasta, että siellä ei ole mitään tämmöisiä erikoisia kikkailuja niin sanotusti. Onko sinulla joku vakio aamupala? Ei ole mitään semmoista yhtä tiettyä, mutta vaihtoehtoja on, niin kuin, että ei sitä ole aina kiva samaa syödä. Ja sitten tietysti olosuhteiden mukaan leirillä on pikkusen erilainen tarjonta, niin sitten otetaan sieltä ne hyvät asiat aamuun, että päivä lähtee käyntiin. Kuinka hyvin sä nukut yössä? Kuinka monta tuntia sä nukut? Mä nukun 7-9 tuntia. Sitä monitoroidaan aika hyvin, niin tiedän itse asiassa aika tarkasti. Entäs päiväunet? Mitä se merkitsee urheilijalle? Niitä otetaan tarvittaessa. Mutta en joka päivä säännöllisesti. No, voimaharjoittelu kiinnostaa myöskin kysyjiä täällä, niin millaisia tuloksia olet tehnyt punttisalilla? No, me tehdään vähän semmoisia ei niin perinteisiä maksimitestausliikkeitä, mutta ainut ehkä minkä voi sanoa, niin rinnalle veto 80 kolmen päältä. Wow. Kun olet leirillä, niin mitä teet vapaa-aikana? Pieniä asioita. Käyn vaikka ottamassa vähän aurinkoa tai luen kirjaa tai käyn nettikahvilassa. Sitten saatan tehdä pienen jonkun kierroksen jossain kaupoilla, mutta sopimassa määrin semmoisia lyhyitä juttuja, ettei kroppa rasitu liikaa. Mites ylipäätään teet vapaa-aikana? Samoja aktiviteetteja? No on niin aika lailla, mutta Suomessa sitten on helpompi nähdä kavereita ja semmoista aika lungia elämää täytyy viettää, että voi keskittyä sitten siihen harjoitteluun. Miten saat unen päästä kiinni, kun seuraavana päivänä on kilpailu? Niin kuin mä tuossa sanoin, niin mulla on tosi tarkasti suunniteltu myös tää unipuoli ja mä sitä seuraan, joten sen pitäisi toimia ihan samalla tavalla sitten myös ennen kilpailua, mutta sit jos meinaa niin kuin jännitys voittaa, niin sitten mä vaan käännän sen edukseni ja koitan ajatella, että nyt on tämmönen valmistautuminen ja tää on nyt mulle se optimi ja tästä mun on hyvä lähteä kilpailuun. No, jos et olisi yleisurheilija, niin mitä lajia harrastaisit? Mä en välttämättä vaihtaisi tai sanoisi mitään tarkkaa lajia, mutta mä tekisin kaikkia pieniä juttuja. Mä haluaisin käydä koulua ihan täysillä ja sitten ehkä opetella jotain pianonsoittoa tai käydä kokkikurssilla. Onko näistä mitään kokeiltu tai treenattu tähän asti? No sitä koulunkäyntiä on treenattu hyvin ja jossain määrin ruoan laittaa, mutta pianokurssille en ole vielä päässyt. Onko motivaatio jatkaa uraa ollut joskus koetuksella? Koetuksella on ollut varmasti paljonkin ja eritoten toi 2013, kun mulla oli pieni selkävaiva, niin se koetteli tosi paljon, mutta sitten mä päätin ottaa siitä niskalenkkiotteen ja kääntää asiat edukseni ja onnistuin siinä tosi hyvin. Mikä kolmiloikka se kiehtoo sun? No mä voisin sanoa, että kolmiloikka on valinnut minut. Miten se tapahtui? Mä hyppäsin nuorempana korkeutta ja sitten oli tietysti muitakin lajeja, kuten koripalloa ja tuommoista, mutta 2009 vasta vaihoin kolmiloikkaan, kun oli mahdollisuus päästä nuorten arvokilpailuun helpommin siinä. Hiljattain kaksi Dohassa kaksi miestä ylitti 18 metriä. Vastaako se naisten 15 metriä? No mä sanoisin, että se on yhtä paljon kuin maailmanennätyksestä on aina matkaa, niin 18 metristä on maailmanennätykseen vähän vähemmän matkaa kuin 15 metristä. Et aika samoissa mennään, mutta sanoisin, että ehkä pikkusen enemmän kuin 15. Luuletko, että 15 menee rikki? Totta kai. Uskallatko sanoa, että missä vaiheessa? Ei pistetä sille vielä aikarajaa, mutta siihen tähdetään. Mitä neuvoja antaisit nuorille kolmiloikkaajille? Mä sanoisin, että täytyy opetella kuuntelemaan omaa kehoa ja miettimään, että mikä on oikeasti järkevää. Ja sitten semmoinen maltti tekemisessä, että mihinkään ei ole kiire.
mikä on hassuin muistosi kilpailun reissuilta tai kilpailuista? Oikeastaan lapsuuden muisto tulee tässä vaiheessa. Mä olin Vääksyssä urheilukilpailuissa ja sitten mä tajusin, että mä oon unohtanut mun kilpailusortsit kotiin. Ja sitten mun tarvi lainata isosiskon koripallosortseja ja silloin mä hyppäsin ensimmäistä kertaa yli 12 metriä. Sen mä muistan, kolmiloikkaa. Onko ne ollut mukana siitä lähtien sulla? Ei oo todellakaan. Kiitos Kristiina. Ole hyvä. Kiitos kaikille tsempeistä ja mä oon kovassa kunnossa ja kannustakaa hirveästi kesällä, niin mäkin pääsen huippusuorituksiin.